Böö, ja taas ollaan bussilla menossa ja nythän meillä taas on tällä kertaakin peräkärry perässä, mutta nyt ei tietenkään enää korttia ajella, kun kortti on jo. Itse asiassa tänä aamuna tulin postilaatikkoon hieno uusi ajokortti, jossa on ABE-kirjaimet. Mutta se minkä takia nyt ollaan peräkärryn liikkeellä tai trailerilla, autotrailerin kanssa liikkeellä, niin se on oikeastaan se syy, minkä takia mä oon nyt tätä E-korttia ajanutkin tässä jo. Siis mulla on tollanen 750 kilon kärry ja sitten tällainen, onko tää 1900 kiloa kokonaismassa tässä autotrailerissa. Nyt en ole paljon autoja tässä hinaillut viime aikoina, mutta nyt ollaan menossa ostamaan jotain, tai kaupat on jo sovittu ja nyt ollaan menossa sitten noutamaan joku härveli, voisi ehkä sanoa. Ja se laite, mä oon tästä haaveillut pitkään, mulla on ollut yksi sellainen aikaisemminkin, mutta nyt sitten koitti seuraava kierros. Beni latausasema osaa kuormanhallinnan ja aurinkopaneelit. Katso lisää scanoffice.fi. Huolehdittaa yhdessä vakuutusturva sille mallille, että voitte nukkua yönne rauhassa ja että laskunmaksupäivänä ei hirvitä. Mene sivulle pohjantahti.fi kautta Keski-Suomi. Kierrätä autosi vastuullisesti. Lisätietoja ja viralliset vastaanottopisteet autokierrätys.fi. Ja se härveli, niin mä en kyllä paljasta sitä vielä, mutta siis oon unelmoinut tästä härvelistä tai laitteesta jo pidemmän aikaa. Voihan se olla autokin. En voi vielä sitä sanoa, vai onko se vene. Mutta nyt on siis matka tästä näin Vantaalta Tottijärvelle ja nyt ajellaan tässä motoria. Auton vakkari on laitettu 90 kilometriä. Nyt mä oon tullut 78 kilometriä ja toi traileri, siis tyhjä traileri, niin se ei nyt tietysti kauhean ilmanvastus ole, kun se on vaan tollanen läpyskä tuolla takana. Niin keskikulutus on nyt 23,9, eli ihan kivasti menee. Epäilen kyllä, että on pikkusen puista katsottuna myötä tai pikkusen sivumyötäinen tää tuuli, joka kyllä auttaa sitten varmaan pari kilowattituntia. Mutta ei nyt mitenkään kovin pahalle vaikuta toi kulutus tällä hetkellä. Katsotaan sitten mitä se on, kun saadaan kuorma päälle ja vähän tulee ilmanvastusta lisää. Mutta kyllähän tämä ajonopeus vaikuttaa. Et jos mä ajaisin tässä 120 ilman kärryyn, niin se kulutus olisi varmasti jonkun verran enemmän kuin nyt tällä hetkellä kärryn kanssa. Et onneksi toi 80 rajoitus tämän kärryn kanssa, niin se sitten kompensoi sitä kulutusta ihan kivasti. Joo, tosiaan siinä edellisellä vähän aihetta liippaavalla videolla niin ajoin sen BE-ajokortin eli pikku E-ajokortin, koska sähköautoilla tämä kokonaismassa hupsahtaakin yllättävän nopeasti yli sen 3,5 tonnin. Et jos on jarrullinen vaikka 1000 kilon kärry, niin sit saakin aika tarkkaan katsoa sen auton, millä sitä pystyy vetämään. Esimerkiksi Tesla Model 3 vielä pystyy vetämään, mutta sitten ID4 niin massat nouseekin sen verran, että se menee yli sen 3,5 tonnin. Niin se voi olla ikävä yllätys sitten, kun se kortti lähtee pariksi kuukaudeksi hyllylle sen takia, että sulla oli 100 kiloa liikaa massaa ja kortti ei riittänyt. Ennenhän tämä on kaikki mennyt silleen, että siitä on vaan tullut sakot, mutta se on nyt muuttunut niin, että se on ajo-oikeudetta ajo ja siitä sitten lähtee kortti hyllylle. Että kannustan kyllä kaikkia hankkimaan sähköautoilijoilla, joilla nyt on vähänkin isompaa kärryä, niin sitten sen pikku E:n tai sitten B96, jos on sitten tämmönen jarruton kärry ja se jää alle 4250 kilon, niin sitten sekin käy. Mutta tällaisia korttijuttuja, nyt jatketaan matkaa. Täällä on ihan kiva keli ja vielä on tunti 17 minuuttia matkaa. Päästään sitten kuormaamaan se helmi tonne kyytiin. Meinasin alkaa tuosta teille valehtelemaan, että tämä Travel Assistant ajoavustin, että tämä ei toimisi, jos on peräkärry kytkettynä, mutta näyttäähän se toimivan. Mulla ei vaan ollut valittuna se täältä. Ihan kiva, koska vähän tuntuu, että
ehkä muuttui ton kärryn kanssa pikkusen rauhattomammaksi tää ohjaus, että pikkusen hakee enemmän, kun aisalle tulee paino ja etupyörät vähän kevenee. Mut ei, onneksi se toimii, niin nyt tää matkanteko muuttuu vieläkin lepposammaksi. Joo, ja sen verran mä voin kyllä paljastaa tästä uudesta laitteesta, mitä mä oon menossa hakemaan, että se toimii kyllä polttonesteellä. Ei ole valitettavasti sähkökäyttöinen. Kyllä niitä sähkökäyttöisiäkin olisi, mutta ne on sen verran kalliita, että mun rahkeet ei riittänyt. Ja sitten toiseksi, niin no, mä palaan siihen myöhemmin sitten tässä videossa. Muuten mä paljastan, mikä se on. Vähän pitää jännityksissä teitä. Mutta voitte toki käydä arvailemassa, että mikä se laite, härveli, vehje, nelipyöräinen värkki voi oikein olla. No niin, nyt on enää viimeisiä kilometrejä ennen suurta paljastusta. No ei se nyt kovin suuri paljastus ole. Mutta siis polttomoottorilla toimiva ja voisin sanoa vielä, että dieselillä toimiva. Pikkuhiljaa voin tässä paljastella, kun melkein on perillä, niin sittenhän te näette kuitenkin. Eli mulla on ollut siis joskus semmonen, silloin kun mökkiä rakennettiin, sellainen liukuohjattu 313 Avanti. Ja se oli ihan hyvä siinä raksahommissa, mutta nyt sitten tällaisissa pihatöissä se ei olisi ollut kovin hyvä, kun se sotkee sen pihan, kun se aina kääntyy sellaisia tankkikäännöksiä. Niin nyt mä oon sitten himoinut tässä jo aika pitkään sellaista nivelohjattua Avantia. Ja nyt sitten löytyy mielestäni sopivan edullinen semmonen 528 Avanti. No, tässä se nyt varmaan sitten näkyy. Katsotaan sitten tarkemmin, että mitä kaikkea pikkusäätöä siinä on. No tosiaan kävin katsomassa tätä Avantia jo tuossa sunnuntaina ja silloin sovittiin sitten kaupat. Käteltiin jo siinä kohti, mutta nyt sitten onnistui tämä hakeminen. Saatiin rahat siirtymään ja mulla on nyt traileri mukana, niin nyt sitten saadaan tämä kauppa sinetöityä ja omistajuus vaihtuu. Ja sitten ajattelin, että kun tässä nyt ollaan huudeilla, niin tuossa Ylöjärvellähän on toi Avantin tehdas, niin sitten mä sieltä saan noin kaikki huolto ja miten sanoisin, entisöintiosat, mitä mä tarvin siihen, aikamoinen kasa niitä onkin, niin ajattelin, että samalla reissulla nyt sitten. Mutta valitettavasti, kun se menee 4 kiinni, niin mä en nyt tänään mitenkään ehtinyt, niin mun täytyy sitten huomenna aamulla heti kukonlaulun aikaan, kun se aukeaa, niin mennä sitten hakemaan ne kamat sieltä. Ja ajattelin, että nyt kun kerran täällä ollaan, niin saman tien sitten. Eli yövytään bussissa. Sehän on tietysti aina hauskaa, kun voidaan vähän puskaparkkeilla. En tiedä vielä missä aion nukkua. Luultavasti jonkun ABC-huoltoaseman pihassa, missä on sitten 24H palvelut auki. Ei ole nimittäin muuta kuin pyyhe ja uikkarit mukana, jos pääset vielä johonkin saunaan tänään. Sitten aamulla Avantille hakee kamat ja sitten keula kohti Vantaata takaisin. Nyt on muru haettu. En kehannut siellä pihassa kuvata, kun oli toisten kotipiha, niin en siellä viittinyt kauheasti kuvailla. Tää on nyt tällainen 528 runko-ohjattu versio ja tämä nostokyky on melkein 1000 kiloa ja siellä on sitten Kubotan dieselmoottori tuolla sitten tuolla sisällä. Tässä on kyllä aikamoinen entisöintihomma, että aika paljon on korjattavaa. Siis se on ihan toimiva, mutta niin kuin varmaan kuvasta näkyy, niin on vähän kaikenlaista pientä damakea tullut tässä matkan varrella, että tarkoitus olisi vähän niin kuin entisöidä ja pistää tämä hyvään kuntoon, eli ihan niin kuin maalailla osia ja vähän näyttää sille, että hitsattavaakin taitaa löytyä. Tosiaan huomenna aamulla tonne Avantille Ylöjärvelle sitten hakee niitä varaosia. Renkaatkin on aika kuluneet, mutta nämä on tällaiset joku mössö tuolla sisällä, että se on niin kuin täyskumirengas, että ne ei nyt sitten ainakaan puhkeile. Aikamoinen savottahan tässä varmaan on, mutta siinähän sitä sitten on tekemistä. Sekin näyttää aika paskaselle tuo jäähdytin. Mutta ei kyllä varmaan yhtään näistä katteista tehdä. Jokaisessa on jotain rikki. Maalia varmaan kuluu ja trukkipiikitkin tuli sitten tollaiset lyhyet mukana ja kauha. Mutta semmonen. Nyt käydään vielä hakee kauppakirjat ja lähdetään etsimään yöpuuta ja peseytymispaikkaa.
niin, kello alkaa olla 11:30 ja ollaan täällä Kolmenkulman ABC:llä lataamassa vielä butsia. Ja meinaan tuohon parkkeerata sitten johonkin, tässä on noita rekkaparkkeja, niin siihen johonkin rivin jatkoksi. Ja kivasti kyllä butsi lataset oli parhaimmillaan melkein 190 taisi olla. Ei, 180,9 oli. No, nyt alkaa olla 100%. Eli tuolta noin 10 lähettiin ja 43 minuuttia on mennyt suunnilleen tässä kohtaa. Pikkusen oli ongelmia tuon kärryn kanssa, nimittäin se käsijarru on pompannut jossain kohti päälle sieltä, kun lähdin sieltä Tottijärveltä ja sitten huomasin sen vasta tuossa Tampereella ja haisi aika pahalle ja on vähän väri muuttunut vanteessa. Et on saanut lämpöä aika lailla. En tiedä, oliko joku pomppu sitten, missä se hyppäsi käsijarru päälle. Se sitten teki sen toisenkin kerran, mutta ne nyt laahaa ne etumaisen akselin jarrut aika paljon. Et saa nähdä, miten toi paluumatka huomenna menee. Onko entiset jarrut, kun pääsee kotiin. Semmosta se on noiden trailereiden ja jarrullisten kärryjen kanssa. Kyllä se jarruttomassa kärryssä on hyvät puolensa. Nyt mä siirrän auton, tää tuli 100%, lähden nukkumaan. Huomenta. Täällä on herätty viihtyisästä ABC:n parkkipaikalta. Ei ollut näin paljon rekkoja tässä ympärillä, kun mä tulin. Kyllä nukuttiin hyvin. Mä nukuin 7. Yleensä mä herään 6 ja nyt kello on yli 7. Täällä oli niin sopivan viileitä, että mukavasti nukutti kyllä. Ai että. Vähän pitäisi saada vielä pimennettyä tuolta ylhäältä tuli niin paljon valoa aamulla. Se vähän häiritsi, mutta muuten ihan jees. Ei muuta kuin aamutoimet ja sitten Avantille hakemaan osia. Joo, ei täällä linnulla ollut kuullut, kun työmiehet valmistautuu työpäivää näköjään. Tässä herkkuaamupalaa multa täältä löytyy. Mä jäi kanakeessarit eilen syömättä, niin syödään ne nyt sit loppuun. No voi hitsin pimpulla, kun mä sain tämmöiset hienot aterimet Gerberiltä. Mut nää on niin tiukasti pakattu jollain nippusiteillä ja mulla ei ole mitään työkaluja mukaan, niin mä en nyt saa näitä auki. Ei katsotaan sit mitä mä oon tilannut tähän Avanttiin sieltä varaosia. Ensinnäkin niin sieltä tulee kaikki nämä katteet, kun nämä on kaikki jostain vähän rikki tai naarmuset. No konehan se on, eihän niitä tarvis vaihtaa. Työkonehan se on, mutta mä nyt haluaisin, että se olisi aika siistiä ainakin aluksi, kun mä alan sitä käyttämään, niin se olisi niinku uuden näköinen. Ja uusi penkki tulee, kun toi on vähän vuotanut. Se on vähän ikävä, kun se imee tosta vettä ja sitten se litsuttaa sen sieltä ulos, kun istuu siihen. Renkaita en vielä raaskinut ostaa, mutta jos jollain on tällaiset 6-pulttiset vanteet ja renkaat tähän sopivat ilmakumirenkaat ja meidän nurmirenkaat, niin mielelläni otan vastaan. Tai siis ostan mielelläni. Uudet valot tulee, LED-valot, tää toinen oli pimeä. Tuolla on jotkut risat LED-valot tuolla ylhäällä, niin ylös tulee kans uudet valot. Sitten tää tarrasarja tulee tähän joystickin ympärille ja sitten uusi tollanen kumi on tilattu. Sitten on tietysti huoltosarja tonne, kaikki suodattimet ja hydrauliikkaöljyt ja moottoriöljyt. En moottoriöljy muuten ottanut, sen saa sitten, meillä varmaan löytyy. Ja sitten no uutta kattoa en raaskinut tilata, toikin on rikki toi polykarbonaatti. Toi on aika helppo tehdä itsekin uusi, niin käyn sitten Etolasta hankkii sen. Joo, ja sitten tää mukiteline, joka tässä penkin vieressä, niin tääkin on ihan paloina, niin sekin tulee uusi. Niin maalia on tilattu maalikaupasta, niin kyllähän se sit pitäisi saada aika uuden näköiseksi, kun saa vedettyä kaikki puts clean. Ja sitten täytyy tietysti katsella, mitä kaikkea muuta tarvii tehdä. Tarvisiko noin liukupalat vielä vaihtaa. Sitten toi vähän kitisee tuo moottorissa, joku se pitää tutkia mikä laakerissa ja kitisee, onko se vesipumppu vai laturi. Ja sitten tää valitettava juttu, minkä huomasin eilen vasta, kun olin pakannut tänä kyytiin. Täällä on halkeama rungossa. Se pitää sitten korjata jollain. Täytyy varmaan pajamiehet kysyä vähän neuvoa, miten se korjataan. Eiköhän se onnistu. Kaikkea pientä. Suomen halvin ei ole Suomen paras.
Hyvä, että tuli sähkökoneella kuitenkin. Että vähän sähkölaitteitakin tähän videoon. Sinne ne mahtui, mutta kyllä siellä aika paljon oli muoviosaa, mikä vie paljon tilaa. Se oli kääntö. Tosta meni alle. Ehkä vaikeeta on. Ajattelee, että kuinka näppärästi noilla oikein ammattilaisilla käy toi homma. Niin. Siinä on muutama työtunti takana. Joo, no tää olisi ihan hyvä, kun siinä on toi kääntö. Niin sain mä nyt pienen montun siihen tehtyä. Hyvä, kiitos paljon. Noniin, morjes. 2 eri kokoa, 13 ja 27 kilowattituntia. No niin, ja sitten lähdetään työntää kotia kohti. No niin, täällä mennään nyt takaisin kotia päin ja täytyy aina välillä vähän pysähtyä tunnustelemaan, että kuinka kuumaksi nuo jarrut nyt sit lämpenee tossa. Ja auto on nyt täynnä Avanti-osia, on joka paikka täynnä jotain katteita. Ja vähän harmittaa, ettei tullut katsottua, että onko nämä nyt varmasti oikein vehkeen katteita, kun siellä oli aikamoinen rivi niitä erilaisia katteita. Että, siis tosi hieno juttu, että näitä saa, että heilläkin on niinku 10 vuotta sen jälkeen, kun jonkun mallin tai vuosikerran tuotanto lopetetaan. Jos siellä on tullut jotain muottimuutoksia vaikka näihin, niin 10 vuotta ne pyrkii sitten säilyttää varausia tai vähintään 10 vuotta. Et totta kai niin tämäkin laite nyt olikin ilmeisesti 2011 vuosimallia, että tämä on nyt 13-14 vuotta vanha. Että on niin se tavallaan se ylitetty jo se 10 vuoden ikä. Se ilmeisesti muuttui taas toi kate jossain vaiheessa. En ole kyllä Avant-historioitsija enkä siihen pyrikään, mutta tietysti he haluaa myös palvella asiakkaita ja myydä niitä varausia. Et jos koneet kestää 15-20 vuotta, niin miksei myy sitten varausia. Ja sillähän ne tietysti kestääkin niin pitkään, kun niihin myydään varausia. Niin, tää oli aika iso lasku, kaikki osat maksoi nyt sitten jotain 2200. Ei ihan pikku juttu, noi katteet oli joku vissiin 800 ja se penkki oli 268 €. Sitten ne valot oli 50 kappale. No varmaan olisi saanut jostain halvemmalla, mutta mä nyt halusin orkkikset. Että tavallaan nyt saadaan niin kuin entisöityä tää Avanti. Että vähän aika tyhmää entisöidä 14 vuotta vanhaa työkonetta, mutta kaikki meillä on omat heikkoutemme. Varmaan moni nyt sit miettii, että mitä toi maksoi. Ja mä sanoisin näin pyöreästi, että se oli alle 15 000, mutta jotenkin mun mielestä on ihan kiva sitten, kun se joskus on kunnossa se kone, niin kun se on niinku uuden veronen, lähes uuden veronen, ainakin päälle päin. Mun mielestä se on ihan kiva fiilis. Ja tavallaan siinä sitten, kun sitä korjailee ja päivittää ja huoltaa sitä laitetta, niin sen oppii myös tuntemaan. Jos sitten tulee jotain vikoja tai kun tulee jotain vikoja joskus, niin sitten ne osaa ehkä korjata vähän helpommin, kun tietää suunnilleen, mikä osa on missäkin ja mistä se ääni voisi tulla. Niin siitä on aina hyötyä, kun tuntee sen tuotteen sitten hyvin. Käykää hei kommentoimassa, että haluatteko te nähdä lisää näitä Avantin videoita. Seuraavat videot varmaan sitten olisi se, että kun korjataan Avantia, siinä on varmaan vähän haasteita nyt sen rungon hitsauksen kanssa, että miten sen saa tehtyä. Ja mitä yllätyksiä sieltä paljastuu. Varmasti paljastuu vielä jotain muutakin. Että varmaan vielä ehkä haetaan toinenkin kuormaosia. Toivottavasti ei ihan yhtä kallista kuormaa kuin tää oli. Mutta kommentoikaa, haluatteko te nähdä korjausvideon Avantista. Varmaan kaikki niitä työhommia, mitä mä oon suunnitellut tekeväni sillä. Vähän pihatöitä ja metsätöitä ja katsotaan mitä lisälaitteita sitten siihen löytyisi sopivasti. Ja jos teillä olisi jotain kivoja lisälaitteita, mua kiinnostaisi semmonen kaivuri siihen. Mulla olisi paljon kaivettavaa kaapeliuria ja vesijohtoa pitäisi mökillä saada vähän syvemmälle ja
ojia pitäisi vähän perata ja kaikkea sellaista pientä kaivettavaa olisi. Kotona pitäisi vähän kukkapenkkejä poistaa, kun ei niitä kukaan hoida, niin tehdään niistä nurmikkoa ja vähän sellaista pihat hommia olisi. Sitten ehkä semmonen purkukauha olisi aika hyvä. Sillä saisi tuotua puita metsästä, mutta sitten sillä voisi myös tehdä jotain lumi- tai hiekkahommia ja risuja ja muuta, niin semmonen olisi aika kätevä myös. Ja miksei tietysti joku mönkiä peräkärry olisi semmonen, saisi niitä puita sieltä metsästä tuotua. Mulla on siellä metsäpalstalla se ongelma, että se ensimmäinen 100 metriä, niin se on vähän hankalaa, että jos on joku isompi puu kaatunut siellä 300 metriä siitä autotiestä, niin milläs mä saan ne paksut painavat pölkyt sieltä? No poika on tuonut niitä pulkalla talvella tien varteen, mutta musta ei ole siihen enää, että mä haluaisin sen vähän helpommaksi se homman, niin joko joku semmoinen tukkikärry tai sitten semmoinen hyvä purkukoura, millä saisi niitä painavampia sitten tuotua. Et jos sulla on jotain jännittäviä Avanti-tarvikkeita, lisävehkeitä, niin voit toki tarjota mulle. Ja nyt tietysti varmaan sitten sähköautoilijat siellä miettii, että mitä järkeä tässä nyt on, että aletaan polttaa fossiilisia, mutta mä lupaan, että mä käytän vaan biodieseliä tässä, koska tää on dieselmoottori, Kubotan dieselmoottori, niin ei sitten pitäisi olla sen enempää päästöjä kuin sähköautossa. Olisin ihan mielelläni sen sähköavantinkin sellaisen, onko se 527, niin semmonen ehkä riittäisi, mutta mulla vähän jännittää ne metsätyöt, että riittääkö se akku siihen, että mä ajan ensin 2 kilometriä sinne metsäpalstalle, sitten mä möyrin siellä jossain metsässä, ehkä jää vähän jumia, hinaa jotain kärryä siellä. Ja sitten mun pitäisi päästä vielä se 2 kilometriä takaisin sinne mökille, missä mulla on latauspiste, kun mä en saa siellä metsässä ladattua. Se auttaisi huomattavasti, jos olisi semmoinen V2L-auto, josta saisi 3,6 kilowattia, niin sitten mä voisin aina vaikka jättää sen sinne muutamaksi tunniksi tai yön yli lataa sinne metsään tai tien varteen. Mutta kun mulla ei ole sellaista autoa, niin tää dieseli on nyt sit oikeastaan se siinä mielessä järkevä vaihtoehto, mutta se todellinen syyhän on se, että ne olisi ollut 3 kertaa kalliimpia ne sähköavantit. No ainakin 2 kertaa kalliimpia, niin ei rahkeet riitä semmoseen. En pysty itselleni perustelemaan niin kallista työkalua tällaiseen harrastekäyttöön kuitenkin. Mutta tän nyt ehkä just pystyy. Ja Avanteissa on kyllä se hyvä puoli, että ne pitää hintansa todella hyvin. Nämä ei ole mitään sähköautoja siinä arvonalenemassa, että se on niinku uskomatonta. Mä muutamalle myyjälle tässä soitin, niin molemmat sanoi, että saman hinnan he nyt saa siitä kuin mitä he maksoi 4-5 vuotta sitten. Niin se on kyllä aika hienoa. Sama silloin kun mulla oli se 313 Avanti, niin se oli meillä varmaan 2-3 vuotta siellä mökkityömaalla ja ei siitä kyllä paljon tarvinnut tinkiä. Olisiko ollut sama hinta? Tosin mä olin siihen tehnyt sen turvakaaren ja sitten oli sellainen nostopuomikin siihen lisäksi. Niin sikäli kyllä hyvin pitää hintansa nämä Avantit. Ja mun mielestä on kiva tukea tällaista kotimaista yritystä, joka tekee hienoja jämyjä tuotteita Suomessa ja suomalaista teollisuutta kannattaa aina tukea. Varmaan olisi saanut Kiinasta samalla hintaa uuden vastaavan, mutta mitäs sitten kun tarvii 10 vuoden päästä jotain osia, niin alaks mä sitten tilaa Kiinasta. Ei varmaan niitä varaosia saa semmoiseen Kiinan vehkeeseen enää 10 vuoden päästä. Totta kai kaiken voisi tehdä itsekin, jos jotain hajoaa, mutta jos näitä tällaisiakin nyt saa sitten valmiina. Ei noit kyllä ihan helpolla alkaa sitten tekee muottia ja muuta. Kohta ollaan sitten kotona. Täytyy kyllä käydä ehkä lataamassa. Nyt tää kulutus on nimittäin ollut tässä 34,6. Nyt on taas varmaan sitten se vastatuuli puiden latvoista. Mä jouduin vetämään ton koneen vähän liian eteen. Noi trukkipiikit olisi mahtunut hyvin kyytiin, ettei ne törryttänyt liikaa sieltä takaa yli laidan, niin se on ehkä vähän liian etupainoinen, niin vähän se nyökkiminen tai lisää kulutusta. Eli 10 kilowattituntia nousi nyt kulutus, kun mennään vastatuuleen ja nyt on kuorma päällä. Kyllähän tuo nyt 200 kilsaa pitäisi mennä sitten kuorma päälläkin, mikä riittäisi mulle ihan hyvin, että pääsen mökille ja takaisin tuon Avanti-kuorman kanssa. Se on ihan jees.
No niin, mennään vähän imussa nyt. Rekan imussa, että olisi vähän pienempi kulutus. Jos joku miettii siellä, että ei ole nyt reilua mennä rekan imussa, niin tästä hyötyy molemmat. Myös toi rekka, koska sitten tämä pyörteily tässä hänen takanaan pienenee ja se pienentää myös edellä menevän kulutusta. Tästä löytyy hienoja simulointeja, että olikohan se jopa 8 auton pituutta, niin siitä on vielä hyötyä molemmille, että ne ajaa lähekkäin. Tietysti mitä lähempänä, niin sitä enemmän. Siihen perustuu tietysti junat myöskin, että ne on hyvin tiiviisti paketissa pötkössä, niin silloin se ilmanvastus pienenee. Mutta voi ollakin, että ei meidän tarvikaan ehkä ladata nyt sitten tässä matkalla. Näyttäisi silleen, että 50 kilsaa on jäljellä ja 91 olisi vielä rangea, niin päästään nyt sitten tällä yhdellä latauksella tää Vantaa-Tampereen välikin. Mikä nyt pitäisi onnistuukin, mutta tuli vähän siellä Tampereella pyörittyä vielä, niin ei ollut ihan täysakku, kun lähdin tänne päin. Kävin siellä Ylöjärvellä ja siinä meni sitten joku 15%, taisi olla 85%, kun lähdin sieltä tulemaan, niin kyllä se nyt varmaan riittää kuitenkin vielä perin. Eikä savu ainakaan nyt näkyvästi nouse tuolta jarruista, niin ollaan nyt varmaan mennä. En tiedä, pitääkö löysätä vähän jarruvaijeria vai mitä pitäisi putsata rumpujarrut tosta kärrystä. Niin oikeastaan tää nelivetobussi on nyt ollut oikeastaan sellainen, mikä se nyt olisi, tällainen pullonkaula, tai tää vetoauto on ollut mun pullonkaula nyt tässä, ehkä voisi sanoa harrasteautopuolessa, koska mä en ole pystynyt nyt vetämään traileria pitkään aikaa, koska mulla ei ole sellaista autoa, missä riittäisi se vetomassa. Ja toisaalta sitten jos mä saisin sellaisen auton lainaan, niin sit mulla ei se kortti olisi riittänyt, nythän se siis riittää. Ja tavallaan nyt kun mulla on vihdoinkin tämmönen auto, jossa on 1800 kiloa vetomassa, niin nyt tää sitten aukesi tää umpisolmu, kun mä sain ajettua sen kortin. Ja nyt ystävällisesti vielä naapurin Ismokin sitten kävi katsastamassa ton kärryn, joka oli siis mennyt katsastusumpeen. Hän kävi sen katsastaa, niin nyt on kärry taas 2 vuotta leimassa. Niin nyt tää solmu aukesi, nyt mä pääsen taas harrastamaan tällaisia vetohommia. Ja siirtelee romuja ja hankkii uusia romuja. En mä nyt aio enempää hankkia. Se on kyllä harkinnut, että myisin pois noita harrasteajoneuvoja, koska ei niin nyt ole tullut kauheasti ajettua. Tai siis ei yhtään. Jos niistä olisi jollekin muulle enemmän iloa kuin mulle ne on nyt tuntuu enemmän rasitteelta, niin saatan pistää kohta Caprin ja Twisin myyntiin. Tai Caprit, myös kisakapri. Ja Alfa Romeokin, sekin vielä. Eli onnellisesti päästiin perille ja nyt puretaan sitten vielä Avanti pois kyydistä. Ja käy tilaamassa kanava ja käy kommentoimassa, että haluatko nähdä lisää kontenttia Avanti-hommista. Seuraavaksi on sitten se korjaushomma. Ja käy tykkää videosta, tilaa kanava, jos on vielä tilannut. Harkitse vakavasti Bö Plus-jäsenyyttä, niin saat nopeammin nämä videot sitten, kun ne valmistuu. Itse asiassa homma on jo vähän edennyt. Palataan seuraavalla sähköautovideolla. Bye bye!